Mä kerron tälle nopeasti. Eli siis mulla on toinen kasilukku. Tän pitäisi olla oikeasti lukku 11. Eli mulla on kaksi kasilukkua, mutta ei anneta sen häiritä. Mä katsoin, jos mä saisin jotenkin sen vaihtua sen luukun, mutta mä oon jotenkin nyt sekoillut tossa. Mutta se pitäisi olla 11 lukku, että se 11 lukku ei puutu. Se on, että se on kasilukulla, mutta ihan sama. Se kuvastaa kuitenkin 11 lukkua.